rehellisesti tää on fakta. Mä en ikinä reenannut vaikka puttia sillain niinku. Meidän on pakko alkaa opettelemaan siten, että tää sun vartalon kierto on oikeasti kierto ton rangan ympäri. Aina voi selitellä, että jos mä nyt treenaisin, mutta nyt vittu reenataan. Tervetuloa jälleen tänne Open Padel kaivokselaan. Kuten näette, olemme vaihtaneet paikkoja ja nyt tässä videossa vuoro on Juholla. Moi, mä oon Juho ja mä uskon, että mä voisin vielä joku päivä olla golf-ammattilainen. Jos joku kysyy mun tasotusta, mä vastaan ja heti perään selitän, miksi se ei ole alempi. Mä selitän kaikille, että mä en ole koskaan treenannut, jotta näyttäisi enemmän siltä, että mulla olisi vielä mahdollisuus, jos vaan panostaisin. En myöskään ymmärrä, että olen jo keski-ikäinen. Noniin, hetki mitä kaikki olemme odottaneet. Kyllä, kovasti. Juho Manninen. Mikäs säkin pelaat tosi paljon ja intohimolla, mikä on mahtavaa, mutta ootko sä miettinyt, että mitkä ne sun tavallaan tavat, mitä sä haluaisit golfilta? Siis on. Peliltä. Oon itse asiassa nyt miettinyt tätä, kun mun händäri on pyörinyt siinä viimeiset 3, ehkä 4 vuotta tuossa 3 ja 6 välissä, niin mä haluan nyt oikeesti saada sen sinne, että se pyörii siellä kunnianhimoisesti 1 ja 3 välissä, joka on siis tosi iso steppi. Me kaikki tiedetään, että tuo on pitempi matka kuin 10-5. Niin kuin mä vähän tuossa pikku karikatyyri oli ehkä tuo alku, mutta se, että siis mähän uskon hullun lailla itteeni, mutta sekin on fakta, että mä en ole systemaattisesti koskaan treenannut. Niin katsotaan, koska sitten ei niinku, et aina voi selitellä, että jos mä nyt treenaisin, mutta nyt vittu treenataan. No niin. Oot sä sit oikeesti valmis siihen, että tulee niitä treenipäiviäkin? Olen. Koska siis totta kai siis parasta treeniähän aivan niinku ilman mitään epäilyksiä on se, että pelaa. Ja siis monet, varsinkin mun mielestä nykypäivänä ehkä monet semmoset niin kuin kilpailullisesti, tavoitteellisesti harjoittelevat juniorit esimerkiksi pelaa liian vähän. Et suhteessa treenataan, mutta sitten pelataan. Kyllä se peli, niin kuin, sitä pitää olla niin kuin paljon. Mutta jos sä nyt haluat tonne, niin kuin puhutaan siitä 1 händäristä, lähemmäs 0, niin se nyt ei todennäköisesti tule enää vaan sillä. Sitten oikeasti pitää alkaa niin kuin tekemään oikeita asioita ja vähän uhrata aikaa sille, että ei vähän, varmaan aika paljonkin uhrata aikaa sille, että miten sä harjoittelet. Joo, ja sitten niin yksi asia, minkä mä korjaan, jos on väärässä, niin kuin aika usein oot päässyt korjaamaan, koska senhän tässä, se on helvetin hyvä sanonta. Mä oon monta kertaa sanonut, mitä paremmaksi tuut, sitä paremmin tajuat, kuin paska oot. Ja ihan muutama päivä sittenkin sä pääsit niin kuin kertoa mulle joku asia, mikä sen jälkeen, kun sä sanoit sen niin kuin golfin pelaamisesta, tuli semmonen, että vittu mä en todellakaan tajua mitään. Ja kun aina pelataan, Mikko Ilonen puhuu pelaamisesta, että ketkä on hyviä pelaamaan, niin sitä mä haluan. Totta kai tää tekniikka, kaikki, siinäkin on varmasti paljonkin korjattavaa, mutta se, että mä opin pelaamaan. Juuri näin. Mullehan Mikko soitti eilen, että oot tosi hyvä pelaamaan. Se lämmitti. Mulle se ei ole soitellut sen Ruotsin jälkeen, en tiedä mistä on kyse. Mutta siis totuushan on se, että näinhän se on. Golfi on peli ja puutteellisellakin tekniikalla voi pelata tosi hyvin, jos sä oot niinku kova peluri ja sä osaat lukea sitä peliä oikein. Kyllä. Mutta totta kai on myöskin faktaa se, että mitä paremmin sulla on teknisesti asiat hallussa, niin ne luo sitä perustaa sille paremmalle pelaamiselle. Että älä lähde kadulle soittaa ennen kuin osaat soittaa, että niinhän se kuitenkin sitten menee. Joo, ja siis se fakta tossa, niin kuin mitä Juhakin sanoi, että sais enemmän niitä 7 alkavia kuin 8 alkavia, niin onhan sekin fakta, että tänä päivänä, kun mulla tulee se huono päivä, niin se on sitten tosi huono. Että totta kai se sitten tässä, kun oikeasti vähän reenataan, niin toivottavasti sitten tulee se, että se huonokin päivä on se 7 alkava, eikä sitten 8. Juuri näin. Joo, ja sitä tavallaan sitä sun 1 händäriä me ei löydetä täältä, mutta me voidaan täällä luoda niitä asioita, mikä helpottaa sinne, että meidän pitää alkaa harjoittelemaan sit niinku oikealla tavalla. Mutta nyt kun me ollaan täällä, niin kyllä mä haluan nähdä, että miltä tää sun niinku veto näyttää. Mulla alkoi naurattaa, että nyt kun puhuu 1 händäristä ja alkaa painaa pelkkää sokettia, niin ehkä vähän koomista, mutta tässähän sitä viihdettä tehdään. Niin, mutta hienoa, että sulla on hyvät isot tavoitteet. Ja mä oon valmis lähteä siihen sun matkaan, mutta vittu ei tule ilmaiseksi. Ei, ja siis 1 voi olla liikaa, mutta jos päästään siihen, että se pyörii oikeasti siinä 2. Joo. koko
kesän, niin sekin on jo iso Niin, ja steppi. kyllä sun tavoite pitää vähintään olla ykkösessä, jos sä haluat sinne kakkoseen. Kyllä. Kyllä se vaan näin menee. Nimenomaan, jos sä haluat kakkosta, niin aloita ykkösestä. Onko sulla nyt sitten, onko sulla jotakin tällaisia niin kuin ajatuksia? Heikkouksia, onko mulla heikkouksia? No on varmaan, mutta onko sulla sellainen, niin kuin se Jussilla oli, että se haluaa lyödä kaikkia lyöntejä, mutta onko sulla joku semmoinen, että mitä sä, niin kuin, miten sä näet oman tekemisen, että mikä se on se sun lyönti? Ensinnäkin niin siihen, että mä tiedän, niin lähipelihän se on se, mitä mun pitää oikeasti treenata. Rehellisesti tämä on fakta, että mä en ikinä treenannut vaikka puttia sillain, niin kuin, että mä olisin tehnyt joku puttidrillin. Ja sama homma, niin kuin vetsipeli, totta kai siellähän se tulos tehdään. Mä en ole niinkään huolissaan mun rautapelistä, mutta se, että jos me nyt ruvetaan miettimään mun swingiä, niin mulla on vähän sama kuin Juhalla, että tällä hetkellä, että mä lyön niin kuin ylikorostunutta droota ja ne lähtee vähän niin kuin hihaan ne missit yleensä. Tai sitten tulee sokettiongelma, mutta se on sitten eri asia. Mun mielestä silloin, kun mulla on hyvä rautapäivä, niin ne on aika kuitenkin steadyä hommaa se rauta. Kyllä. Mutta kyllä mäkin tietenkin sen verran on sunkaan pelannut ja nähnyt, että sulla tulee sitten tosiaan niitä niinku blackout-hetkiä, että tulee niinku 10 sokettia putkeen ja sitten olisi hyvä ymmärtää, että miksi näin käy. Kyllä, ehdottomasti. Jotta niitä ei tulisi 10, vaan niitä tulisi vaikka vaan 1. Joo, ja siis kyllähän mä tiedän, yhtä. että mun niin kun swingitekniikka, kyllähän se ei tarvitse katsoa sitä videoa, niin että eihän tuo niin kun näytä ammattilaisen lyönniltä. Niin. Mutta että ei sen tarvitse näyttääkään, jos se vaan niin saataisiin pientä fiksiä siihen, mutta enemmän siihen peliin. Jep. Noniin, no mut hei, annahan mennä, niin katsotaan miltä tää vetäminen näyttää. Onko rauta 8? Joo. Paksu. Hihu. Laita semmonen 10. Se oli parempi. Joo. Miten ne noin vitusti tuonne hihaan lähti? Ei tuntunut kyllä, että se noin paljon lähti. Se oli parempi osuma. Joo. Miten ne lähtee noin paljon? Mä kerron sulle kohta. Se on hämmentävää, kun se tietää, miten ne lähtee, mutta se ei suostu vielä kertoa sitä. Se on ärsyttävää. Niin jo. No mut hei, toisteisuus on. Joo. Anna mennä vielä muutama. Vielä 1. No ne oli nyt kaikki siellä hihassa. Joo. Mutta ne on samassa paikassa. Niin, no sitähän mä sanoin, että Niin aika on. samanlaista se on, mutta nyt ne... Mä kamppailen nyt semmoisen asian kanssa. Kun mä tiedän, että sä tolla tavalla, miten sä lyöt palloa, niin sä pystyt pelaamaan niitä hyviäkin tuloksia. Mutta sitten nyt kun sä sanot, että se sun tavoite olisi saada se händäri sinne 1. ja 2, niin se voi olla, että meidän pitää tehdä vähän semmoinen isompi muutos tuohon vetämiseen. Että toi tapa, miten sä teet niin se ei vaan ikinä tule olemaan niin toistettava, mitä se pitäisi sitten olla, että sä alat pelaamaan niin kuin lähelle paaria koko ajan. Nythän sä tuut siis lukujen valossa niin kuin sisältä ulos kohtuu toistettavasti. Tulee 3 ja 4 astetta. Joo, se on 4 astetta on jo aika paljon, mutta se ei ole liikaa draw-lyöntiä, mutta toi lapa elää. Nyt se ajoitus menee sulla niin, että se lapa menee kiinni ja ne menee kaikki vasemmalle, mutta tosta on ihan yhtä lailla mahdollisuus siihen, että se lapa jää ajotuksellisesti vähän auki ja se lähtee suoraan oikealle. Et siinä ei näy semmoista täyttä toisteisuutta. Tämä swing ei tuntunut niinku semmoiselta, että nyt se on parhaimmillaan. Se tuntuu siltä, että mulla on vähän kiire käsillä. Joo, mutta jos mä en saan tiedä, näyttää, mistä tässä on kysymys. Ja vaikka se nyt tuntuisi miltä tahansa, niin tämä on asia, mistä me ollaan keskusteltu aikaisemminkin, ja tämä asia on sulla ollut täällä niin kuin vuosikausia. Eli nyt kun sä teet ton sun taakseviennin, niin tämä sun niin kuin vartalon kierto, sä et kierry niin kuin rangan ympäri, vaan sä näet, että täällä on kulma näin päin ja sitten on noin päin. Eli se tavallaan niin kuin edelleen sun oikeata lonkkaa pikkusen niin kuin pusket tohon suuntaan. Katoppa, niin muuten puskeekin nyt aika paljonkin. Niin, no tämmönen se on ollut aina. Ja se tekee itse asiassa aika ison väännön sulle tonne selkään, että tämä ei ole ergonomisestikaan mikään ihan niin kuin optimitapa, mutta meidän on pakko alkaa opettelemaan siten, että tämä sun vartalon kierto on oikeasti kierto ton rangan ympäri, kun nyt sinne tulee tämmönen niin kuin vääntö näin päin. Kyllä. Otappa se sun alkuasento siihen
Ja tää on nyt Juho sit semmonen juttu, että ota ennen kuin aloitetaan. Niin, että aloitetaan sitten niin sieltä, että kun pääsis takaisin alle 10 se händärikäs. Niin, eli tavallaan niinku, mutta sä nyt itse sanoit mitä sä haluat. Joo. Ja mä väitän, että tää on semmonen asia, mikä meidän pitää ratkaista, jotta sä pääset. Joo. No niin, hyvä. Ota sun alkuasento siihen. Hyvä. Sitten tee sun taaksevienti. Noin. No niin, nyt sä oot siellä, missä sun pitäisi mä olla. rupesin nyt keskittyä siihen perseen puskemiseen tonne. Joo, ja sitten se, että sä kierryt täältä myöskin. Näin. Eli nyt kun sä oot tätä lantiota vähän työntänyt tonne, niin sä oot niin kuin, sä jäät niin kuin jumiin tähän näin. Sä et pääse kääntyyn sinne niin kuin normaalisti. Hyvä, otas vielä. Teet taaksevienti. Loistava, hyvä. Vielä, pysäytä sinne ylös. Tonne sun pitäisi päästä. Nyt sä oot, kato, kun sä oot täältä vähän työntänyt, tonne, niin sä oot tämmöisessä tilassa, että sä joudut täältä niinku puskeen. Sä et pääse kiertyyn. Eli se kierto pitäisi olla tästä, keskity hetki. Kierto pitäisi olla tästä näin, että sulla on tuolla maila tuolla niinku rangassa näin, ja sä vaan kierryt tämän rangan ympäri tonne, kun sulla tulee nyt niinku vääntö näin päin, että toi lähtee kippaan toi ylävartalo tonne eteenpäin. Otappa siitä. Näin, ja nyt vaan käännyt. Hyvä, jep, loistava. Otas vielä, ja sitten se mihin sä oot mennyt, niin sä oot ajautunut niinku tonne noin. Joo. Eli vaan käännyt. Jep, hyvä. Loistava. Loistava, noin. Ja sieltä sitten läpi. Hyvä, ota ihan hiljaisella vauhilla. Paljon asioihin. Kääntö, et yhtään kanita mihinkään suuntaan. Much better. Joo. Wow. Eiks näyttänytkin heti paremmalta? I know what you mean. 2 astetta tuli heti sisältä, 3,6 attack. Tää oli niinku puhdas lyönti. Uudestaan. Käännyt. Mitä sanoo Jussi? Se on heti niinku, on tavallaan niinku enemmän tavallaan niinku on puhtaampi toi liike, se on niinku rennompi toi liike. Otas vielä mailla sinne taakse. Tonne. Noin. Täydellinen, hei. Loista. Eikö hyvä? Elä välitä niistä osumista. Uudestaan. Taa taaksevienti. Noin. Hyvä. Ei nyt, mä pistän noin numerot hetkeksi aikaa tuolta vekeen. Me nyt vaan keskitytään tuohon taakkevientiin hetken aikaa. Mennään vaan. Hyvä Juho, loistava. Erittäin hyvä. Kato. Tuntuuko toi erilaiselta? Tuntuu, mutta tuntuu myös siltä, että kyllä ei se ole ollut aina noin paha, mitä se... Tai että mulla on ollut niinku... Se on tuntunut tuolta aina välillä. Joo. Mutta kyllä mä niinku, en mä väitä, että sä olisit väärässä, että kyllä sä tiedät tasan En tarkkaan. mä oo väärässä kyllä, tässä. niin, kyllä mä sen näen niistä swingeistä, että siinä se ei näytä siltä, mitä pitäisi. Joo. Ja välillähän mä oon sitä idioottina alkanut jostain tupeesta kattonut, että no toi se varmaan ois ja Joo. jotain. Ja sitten nyt kun oli se, että mulla oli ne vauhit lähtenyt siinäkin Joo. driverin fittauksessa, Joo. niin sen jälkeen kun korjasit sen, että mulla meni tää niinku tänne. Joo. Onhan tää niinku vittu, Mutta tää siis se on, kyllä kato, nyt kun se niin sulla on se tän suunnan liike siellä, kato tänne päin. Tän suunnan liike täällä näin, niin sulla ei käytännössä ole, kun sä lähdet täältä tulee alaspäin muuta vaihtoehtoa kuin vähän sama ongelma mikä Juhalla, että se lähtee niin kuin tää lantio tonne eteenpäin. Sä oot sellaisessa tilassa, kun sun pitää kääntyä, jotta sä pääset kääntyyn tonne vasemmalle, eikö vaan? Niin se on pakko korjata meidän toi taaksevienti, koska muuten se sama ongelma tulee. Ja ne vielä, jos olette katsonut videoita, niin Juholla on tullut semmoisia sokettisarjoja joskus. Niin se tulee siitä early extens. Soketin yleisin syy on se, että tulee lantio työntyy tuonne eteenpäin. Eli silloin niin kuin koko paketti siirtyy eteenpäin. Ja ne mitä sulla tuli tuossa yksi päivä, kun oltiin pelaamassa, kun tuli 30 sokettia. Joo, se oli aika hirveä tunne. Pahempi kuin se sokettishow siinä. Niin se tulee joka ikinen kerta siitä. Joo. Eli tavallaan se menee tonne ja sitten on pakko lähteä tonne. Et nyt me katsotaan vaan, että sä pääset kiertyyn tonne taakse ja sieltä sä tuut saamaan ne vauhditkin takaisin. Joo, ja siis tuo itse asiassa Älä nyt... lyö vielä. Joo, lyö vaan. Tuo itse asiassa nyt mitä sanoit, niin... Mutta nyt tehdään semmonen treeni. Sä lyöt nyt 5 lyöntiä sillä tavalla, että sä otat sun alkuasennon ja sä käännyt vaan sillä tavalla, että kädet pysyy ihan suorana. Eli ihan semmonen tavalla, se tuntuu sulle varmaan niinku puolisvingiltä,
Mutta kädet täysin suorana. Keskityt vaan siihen, että se ranka kiertyy. Yes. Yes, loistava. Uudestaan. Kato, löi suoraan lyönnin. Kato, toinen suora. Samanlainen. Hyvä Juho. Vielä. Jep, hyvä. Sitten Juho, sama tunne. Kädet on ihan suorana, mutta sä lyöt täyden lyönnin. Teet sen kierron samalla tavalla, kädet täysin suorana. Noin. Taikuri. Mä otan nauhalle sulle yhden tällaisen. Samalla kädet täysin suorana, täys kierto sinne, keskitys siihen kiertoon. Mitäs tää tuntuu? Kyllä mä siis saan kiinni tosta. Sä oot ihan täysin ytimessä. Tää oli swingin teknisesti paras golflyönti, mitä sä oot koskaan lyönyt. No niin. Tämä on nyt niin vaikea tästä oppia, kun on joku, joka näyttää. Kato, kun kiertyy. Niin jo. Ja kato, missä sun taaksevienti on. Nyt sä oot niinku kääntyneenä. Ranka on suorempana. Vieläkin pikkusen se kanottaa ihan vähän. Mutta siis tää tunne pitää olla sulla näin. Jota mä pistän tohon otetaan noin. Joo, siis ei mua tosiaankaan haittaa, jos mun swingi saadaan samalla niinku toimivammaksi tässä prosessin aikana. Niin eikö se ole kuitenkin niinku tavoite? On. Eli tästä lähdettiin liikkeelle, sä näet tuolla tuommoisen kulman noin. Kädet menee vähän suppuun tonne taakse, koska se painuu niinku kasaan sinne. Ja nyt sitten tää viimeinen on tuolla. Eli tää on jo aika suora linja tässä rangassa, eikö vaan? Kyllä. Nyt on ihan tommonen vitun koukero. Niin, ja sitten sä näet miten niinku laajat kaaret sulla on täällä näin. Kyllä. Eli se, että kun mä sanoin sulle tossa, että vedä ihan semmoisella tunteella, että sulla on niinku kädet suorana, niin se helpottaa sitä sun kiertymistä tonne versus, että sä lähdet painaan kasaan, niin sä lähdet helposti taas vääntää itteen niinku tohon suuntaan. Kyllä. Annas mennä vielä. Mä tykkäsin siis, vaikka tää lähti vielä vähän vasemmalle, ei keskitytä siihen, tykkäsin lyöntinä tosi paljon. Kädet suorana taakse ja sä käännyt sinne. Jumalation, kun tää on hyvä, hei. This is very good. Näyttää hyvältä. No niin, katsotaanpa. No niin, pistäpä vauhit sitten siihen. Samanlainen taaksevienti ja sitten kovaa läpi. Jumalauta, Juho, hei. Hyvä. Come on. Ei me vasempaa enää. Otetaan vielä yksi. Jep. No, se on vähän rytmissä nyt sekaan. Joo, no niin, sitten vielä. Tää on nyt se sun ykkösjuttu, Joo. eikö niin? Mutta nyt sä jäät vielä. Niin siihen kiertoon. Joo, nyt sä jäät vielä kanittaan pikkusen liikaa sinne niinku oikean puolelle. Et ätäkki on liian loiva. Mä haluaisin, että sä lyöt isomman ätäkin. Eli sama homma. Iso kierto, kädet suorana tonne taakse, just sinne, hyvä. Ja sieltä sä meet vahvasti eteenpäin. Eli lyöt samalla kuin mitä sanoin Juhalle, että täältä mahdollisimman pitkä divotti. Mutta vaatii sen ison taakseviennin. Kädet suorana, kierryt, et yhtään lähde kallistaa sinne eteenpäin. Loistava. No vielä vähän hakee, mutta suuntahan on parempi. 08. Vielä vaan enemmän ätäkkiä sinne. Op. Meni vähän taaksevienti takas siihen vanhaan. Niin näyttää. Tees kerran se taaksevienti taas. Sinne. Yes. Hyvä. Loistava. Niin, että se ei mene yli tuosta. Niin, ei saa, missään nimessä ei saa mennä yli. Niin, se pitää olla se kierto. Jep. Duhuvi. Painoja taakse. Tai pikkusen enemmän niin kuin nojaa painoa siihen vasemman jalan sisäsyrjän päälle. Joo. Taas meni vähän vanhaan takas. Ota semmonen puolivauhtinen yksi. Kädet täysin suorana. Mahdollisimman puhdas kierto taakse rangan ympäri ja sitten käännyt sieltä läpi. No, itse tää on hyvä. Kyllä. Toi on niinku hyvä. Toi näyttää tosi hyvältä tästä. Joo. Joo, ja se tuntuu helvetin paljon helpommalta se veto. Se tuntuu just vähän niin kuin puolisvingiltä, vaikka se menee aika ylös jopa tonne. Ne menee. Siis se on ihan täys kierto. Et se, et niin kun kun se swingi ei saisi tuntua vääntämiseltä mihinkään suuntaan. Silloin keho ei toimi luontaisesti. Nyt semmonen Sun pitäisi rento hyvä. Se luontaisen tuntunen liike on aina oikea. Soketi onnistuu lyömään vielä tähänkin showhun. Ja nyt rakkaat lapset, mistä se soketti johtuu? Kelatkaa video alkuun. Markus kertoo sen siinä. Kyllä. Eli nyt ihan kevyt tonne vaan. Tosi hyvä osuma pallo.
Joo, mutta Vähän käänny tuolla. pikkusen kallisti taas sinne eteenpäin. Silloin se lähtee sulla tonne vasemmalle. Joo. Vielä muutama. Eli hihuli. Vielä muutama. Teet taaksevienti. Mutta se on pikkusen seisoppa suorassa. Sä oot vähän niinku turhaan auki. Vieläkin. Noniin, siinä. Hyvä. Yes. Nyt tee kädet suorana sinne taakse. Jep, loistava. Näin. Muy bien. No niin, mä palaitan sullekin tonne ton. Mikä fiilis? Ei siis todella, ei ole semmonen, tiedätkö, niinku yhtään semmonen, että vittu multa räjäytettiin kaikki, tästä ei tule mitään, vaan niinku tosi hyvä semmonen pikku palautus. Me nimittäin jossain kohtaa reenattiin vähän sen ja mulla se mun mielestä parani, mutta sitten kun tää se just, että ne vanhat huonottavathan tulee helposti swingiin takaisin, niin Joo. tuo oli tosi hyvä korjaus, koska tuohon kun nyt keskittyy, toi on semmonen, mitä ei ole semmonen niinku hankala miettiä, että hetkinen. Niin. Joo, ja siis kun niin se on, että siis toihan tähän yksinkertaistetaan sun liikettä. Ei jää muuta, kun sulla on hyvä setup, niin ei jää muuta kuin kääntö vaan jäljelle. Kaikki ylimääräinen otetaan sieltä niin kuin veke. Kyllä. Ja sitten pidetään huoli siitä, että kun sä sanoit, että se on tullut huonot tavat takaisin, niin nyt pidetään sitten kimpassa huoli, että ne ei enää tuu takaisin. Mulla niinku hyvä, silloin kun mun lyönti on kunnossa, niin mun 8 kyllä kärittää yli 140, mutta nyt toi näytti, että se, tai on lyönti vähän hukassa, niin se ei ehkä ihan meistä. 141. No se on ihan hyvä. Noniin, siitä. Niin siihen. Malta kääntyä sinne taakse. No se ei ollut huono. Kyllä mä oon ihan tyytyväisiä. Joo. Isompi Juho. Isompi siitä. Tavallaan Isompi niin laajempi. Ne kädet vaan niin kuin suorempana sinne taakse ja sä kierryt sen rangan ympäri. Sieltä. Tää oli oikein. Joo. Se oli oikein. Päätyi vähän vasempaan. Joo, ei paha. Arvata saattaa. Vielä. Puun kautta, kato, holari. Kato, ei mene kauas. Joo, tuuritkin kääntyy, kun pannaan vetotikkiin. Nimenomaan. Katsotaan se taas vähän auki. Sä tähtäät sen vasen. Vielä. Vielä. Noniin, nyt. Yes. Mahdollisimman laaja. Jees, Nyt oli perfect. hyvä. Perfecto. Joo. Kyllä Helkatin. ton sit pystyy kyllä. Niin, no toi on raw. Se tulee vähän sisältä. Todella hyvä. Nyt se oli se 140 kärki. Joo. Äläkö nyt se on taas auki? Perkele jätkät. Ei kun vieläkin. Noniin, hyvä. Mahdollisimman laaja. Et kallistavaa sä kierryt. Joo. Pikkusen siihen tulee, mutta ihan niinku hyvän tuntoisia vetoja nuo on, vaikka ne vähän karkaa tonne. Pöydi. Auki oot. Vieläkin. Noniin, sieltä. Hyvä. Eli siis Tää jalkalinja tuntuu on nyt auki. tosi Niin. suljetulta nyt tää mutta siis No, nyt sä oot suorassa. Nyt sä oot suorassa. Muistatko Jussi, kun joskus käyty sitä, niin se Kyllä. joskus kun sitä korjataan, niin Joo. se Kyllä. tuntuu tosi ouvolta. Joo. Nyt mahdollisimman laaja taakse. Olisiko siinä? On kohteessa. On siinäkin vähän liikaa koukkua, mutta ei mennä liian, tämähän ei ole mikään No lyöppä siitä nyt, kun sulla on se feidikin hanskassa, niin lyöppä yksi feidi siitä. Taakse vieti täysin samanlainen. Kato, Ei, se on ihan. onko hihuli hei? Onko mun vähän kääntyy nyt toi... uusi. Kyllä mä saan sen. Joo. Keskity siihen taakse vientiin. Kädet suorana, kierryt. Ei ollut niin hyvä taaksevienti. Ei ollutkaan. Sen muuten tunsi. Joo, no niin hyvä. Et se jäi. Se Hyvä. jäi niinku kesken. Just näin, sun pitääkin alkaa tuntea. Nyt unohda se feidi, lyöt siihen sun normilyön. Tee kerran se taakkevienti. Joo, just noin. Tonne noin. Hyvä. Tonne, et yhtään lähde kippaan tonne, vaan se vaan käännyt sinne. No. Noin. Hyvä. Vielä Muy yksi. bien. Yes. Ne on mugil. Olisiko se? Ne on mugil. Nyt on. Onko se mugil valla? Ne on mugil. No, kyllä Joo. on. Kyllä se näin Juho on, että tästä me lähdetään nyt liikkeelle. Ja Hyvä tosi tipsi. hyvin sait kiinni. Eli Joo. oot palannut nyt taas siihen, että lonkka lähtee vähän tonne.
ja sitten se tekee sulle tiltin ja se Joo. menee suppuun ja täältä sun on pakko lähteä tohon suuntaan. Joo. Ja nyt me treenataan kaikki fokus nyt tähän taaksevientiin ja se vielä nyt kun sä lähet siltä alas ja sä vielä lähet pikkusen tonne, niin sitten aletaan katsoa seuraavassa vaiheessa sitä, että sä alat pääseen pikkusen tonne paremmin kääntyyn tonne vasemmalle, niin sä saat käsille enemmän tähän tilaa. Mutta nyt ei missään nimessä aleta vielä miettiä sun niinku downswingia tässä kohtaa, Joo. koska tää sun pitää nyt asettaa kohdalle, että sä et enää ikinä palaa siihen. Tuo on muuten itse asiassa tuo vähän niin kuin se, mitä eikö ne käytä joskus sitä palloa tuossa? Joo, kyllä. Niin se, että se niinku Just noin, niinku, pidät ne vaan niinku mahdollisimman laajana, koska sun tendenssi on vetää niitä niinku suppuun. Joo. Ja se helpottaa sitä sun kiertoa silloin, kun sä pyrit pitämään sen mahdollisimman laajana, niin se vie sua enemmän tonne, etkä sä lähde niinku vetää itse suppuun tähän Joo. suuntaan. Joo, siis todella niinku semmonen, että sai heti kiinni tuosta, että mikä tuossa nyt meni vituksi. Mä haluan nähdä pari drivea sultakin. Noniin. Hei, supusta puheen ollen, niin mulla on semmoinen pakkopaita. Halvalla lähtee, jos haluat kokeilla. Onko se sit? se on katastrofi se. Et tykännyt. Ei, siitä mä en tykkää. Jussi! Kaikki keinot on käytetty. Joo. Sillä mä sain sen opettamaan. Kaikki muu keino on käytetty paitsi avun hakeminen. Tavallaan se mun käytössä on ollut iso avun hakeminen. No niin, ja Juho, nyt sama homma. Se vaan korostuu sulla nyt tässä. Joo. Katsotko vahva alkuasento. Saatana, hyvä. Tee taaksevienti. Sinne! No niin, näin. Ja sitten annat palaa. Älä neuvo! Jaha. Semmonen. Joo, uudestaan. Hyvä käyrä. Sama homma. No niin, hyvä. Yes, we like this one. Joo, se tuntuikin hyvältä. Ihan hyvä. Pikku Veijo. Tää oli ihan helvetin hyvä. Teet taaksevienti. Just sinne, noin. Just tonne noin. Ja sieltä kun sä lähet, niin sä annat sen mailan vum, saman tien tonne vaan. Yes. Ai, se osui ihan kärkeen. Ihan kärkeen, mutta silti 154 keskellä pallo. väylää, 263. Tää on nämä uudet mailat. Aivan Mutta on se kädestä. myöskin, se on mailaton, absolutely, mutta on se myöskin tuosta swingistä kiinni, että nyt kun nuo kaikki tulokulmat on hallussa, Juu. niin se paskakin osuma pysyy ja siihen me pyritään. Kyllä, että se kyllä. paskaosuma olisi niinku kehissä. Juuri näin. Iso, laaja kierto, et kallistele yhtään, se käännyt ja sitten annat palaa. Liian aikaisin käänty, kädet menee tonne. Joo. Mut vauhtia oli, jos jotain posia. No ei vielä paljon, mutta ihan ok. Turpa kiinni, keskity nyt tuohon swingiin. Hyvä, kun pitää saada kasetti sekaisin. Eikö Joo. vaan? Jussiltahan saatiin kasetti aika hyvin. Katsotaan miten mulle. Teet kerran se taaksevienti, jumppaa nyt sitä. Maltat tehdä sen rauhassa. Jep, hyvä. Sitä kautta. Vittu kun mä käännän liikaa, se lähtee koukkaan tuonne. Mitä sä käännät liikaa? Niin kuin käsillä, että mä kiirhin mun mielestä noilla käsillä, että se Joo. tulee niin kuin lapa menee kiinni, niin kuin Joo. näet, -6,3. Älä tee, ota palloa, nyt sä menet niin hyvin tonne taakse, Joo. niin ota palloa 3 senttiä keskemmäs. Onko se nyt? Olisiko se nyt? Jep, nyt on hyvä. Ja muuten täysin sama. Ei se pallo. No, mutta se pysyy pallo. Hyväksytään. Eli semmoinen yleismaailmallinen juttu ihan kaikille ihmisille, että jos on ihan hyvän tuntuisia lyöntejä, mutta ne lähtee vasemmalle kentällä esimerkiksi, niin semmoinen korjaus, minkä voi aina tehdä, että jos lähtee vasemmalle, niin pallo on keskemmäs. Jos ne lähtee tuonne oikealle, niin sitten pallo on vähän eteenpäin. Se on niin kuin helppo korjaus tehdä kesken kierroksen. Nyt laaja kierto, kädet suorana sinne taakse. Ei! En tehnyt laajaa kiertoa, huomasit varmaan. Hyvä, kun sä tunnistat itsekin. Hyvä, sä oot jotain tunnistaa. Nyt mä teen sen semmonen hyvä rento. Kädet rennoksi, kädet suoraksi. No niin, loistava. Parempi. Ihan helvetin hyvä. Hyvä! Yksi vielä. Ai vielä lähtee. No Mä niin. vielä nyt sen, että kato saadaan Tää oli taas ihan kohdallaan. Minkä veät? Pidemmälle. pidemmälle kuin Juha. Not today, my friend.
En mä lyönyt, kun mä näin tämmösen kanturin. Ei ollut hyvä kierto nyt taas. Ei ollut taas. Mutta siinä on sulle nyt jumppaa, että niin kuin tuossa nyt on jo käyty tätä läpi, että tää on semmoinen asia, mikä meidän vaan pitää niinku korjata. Ja sun kannattaa paljon, jos sä vaan nyt jaksasit ja malttasit, niin lyö noita puolikkaita lyöntejä. Siinä sä swingasit niinku tosi puhtaasti. Joo. Ja pyrit tekemään se niin, että sulla on semmoinen tunne, että sulla on kädet niinku ihan suorana. Ja sit sä vaan käännyt, niin pikkuhiljaa haet sitä, että tästä meidän täytyy päästä, niinku, tai se on niinku, tästä täytyy päästä niinku veke. Sä käännyt ja käännyt. Siis tosi selkeät ohjeet. Mun mielestä aika helppo niin lähteä toteuttamaan. Hyvä. Yksinkertaisten ihmisten yksinkertainen peli. Eikö niin? Kyllä. Joo, sitten kun mä ootan sitä, kun me päästään niin pelaan. Silleen, että sä opetat mua pelaan sillä tavalla, että me pelataan vastakkain ja sä oot mulle ilkeä. Joo. Ja mulla ei saa mennä huuruun. No niin. Siitä mä tykkään. Sitä mä ootan. Mutta hei, tää on nyt tämmönen, mitä me voidaan tässä tehdä, mutta toistetaan nyt edelleen sitä, että kun me halutaan kehittää meidän tuloksen tekoa, niin tää on pieni osa ja sitten se tehdään siellä ihan muualla. Kyllä. Pandoran lipas on avattu nyt. Se on nimenomaan näin. Tästä Ja me hiki lähdetään liikkeelle. on tullut myös. Se tulee. Tuskahiki tuli Tästä mulla. lähdetään liikkeelle. Kyllä. Kyllä. No niin, Hyvä. jätket. Kiitoksia. ja naiset. Kiitos jätket. Kiitos katsojat. Kiitos. Tilatkaa Tilatkaa kanava. kanava. Tilatkaa. Ding. Älä lähde kadulle soittaa ennen kuin osaat soittaa.